Nimeni on Mika. En ole onnellinen, enkä tiedä, tulenko enää koskaan onnelliseksi. Se kuulostaa dramaattiselta, mutta se on totta. Olin joskus toinen ihminen. Ihminen, joka heräsi aamulla ja odotti päivää ilolla. Ihminen, joka nauroi kovaa. Ihminen, joka uskoi, että elämä on hyvää ja pysyy hyvänä. Nyt herään ja tunnen tämän painon. Joka aamu. Tämän raskaan, hiljaisen painon rinnassa, joka vain on. Olen oppinut elämään sen kanssa, mutta se ei ole koskaan poissa. Siihen on syy. En mielelläni sano hänen nimeään. Silti sanon sen. Laura. Hän oli koko elämäni. Ja sitten hän oli poissa. Ei kuollut, vain poissa. Toisen miehen kanssa, parhaan ystäväni kanssa. Sinä iltana istuin toimistossa ja piirsin talon, jossa aioimme asua yhdessä. En koskaan rakentanut sitä taloa. Sittemmin olen rakentanut monta taloa, mutta sitä yhtä en koskaan. Sen jälkeen elän yksin. En siksi, ettei olisi muuta mahdollisuutta, vaan siksi, että olen oppinut, että läheisyys sattuu, ja kipua on ollut jo tarpeeksi. Ainoa hiljainen toiveeni, jonka ajattelen öisin, kun kaupunki on rauhallinen. Toivon, että joku vain istuisi vieressäni. Ei pyytäisi mitään, olisi vain siinä. Se kuulostaa pieneltä. Minulle se on kaikki. Elämäni on hyvin järjestyksessä. Se ei ole sattumaa. Järjestys on suojani. Joka aamu herään ennen kuin herätyskello soi. Keitän kahvin, mustana, ilman sokeria. Juon sen ikkunan ääressä. Katson kaupunkia. Ihmiset kiirehtivät, puhuvat, nauravat. Tarkkailen heitä. En kuulu joukkoon. Se on ihan ok. Se on turvallista. Toimistoni on hiljainen. Työpöytäni on siisti. Kynäni lepäävät suorassa rivissä. Kaikella on paikkansa. Kun kaikella on paikka, mikään ei yllätä. Ja minä vihaan yllätyksiä. Olen saanut yllätyksiä jo tarpeeksi. Eräänä tiistai-jaamuna kuulen sen seinän läpi. Askeleita. Huonekalujen siirtelyä. Joku muuttaa viereiseen ateljeeseen. En katso. Jatkan työtäni. Mutta vieressäni oleva hiljaisuus tuntuu äkkiä erilaiselta. Ei tyhjältä, vaan asutulta. Sellaista eroa en ollut odottanut, ja olinhan sanonut, että vihaan yllätyksiä. Näen hänet ensimmäistä kertaa eräänä keskiviikkona. Hän seisoo käytävässä. Hänen kaulassaan roikkuu vanha kamera. Raskas, musta, analoginen. Hän ei katso minua. Hän katsoo ikkunasta käytävän päässä. Jonnekin, missä minä en ole. Nyökkään. Hän nyökkää takaisin. Ei sanaakaan. Hyvä. En pidä turhista sanoista. Opin hänestä asioita kysymättä. Hänen nimensä on Elina. Hän on valokuvaaja. Hän tulee aikaisin. Hän lähtee myöhään. Seinän läpi kuulen joskus kameran naksahduksen. Kerran, kahdesti, kolmesti. Sitten hiljaisuus. Jaamme käytävän. Jaamme kahvikoneen. Hän juo kahvinsa runsaalla maidolla. Minä juon sen mustana. Seisomme joskus yhtä aikaa keittiössä. Emme sano mitään. Hiljaisuus välillämme ei ole kiusallista. Se on kuin sopimus, jota emme koskaan tehneet. Muutaman viikon kuluttua huomaan jotain. Odotan hänen kameransa naksahdusta. Kun se kuuluu, olen rauhallisempi. Kun se puuttuu jotain. Sanon itselleni, että se on tottumusta. Pelkkää tottumusta. Huijaan itseäni. Ymmärrän sen vasta myöhemmin. Eräänä perjantai-iltana löydän hänen kameransa käytävästä. Se makaa lattialla, hänen ovensa edessä. Nostan sen ylös. Se on raskas. Nahka on kulunut ja lämmin, kuin esine, jota on kannettu pitkään. Koputan ovelle. Ei vastausta. Hän on jo lähtenyt. Otan kameran mukaani toimistooni, laitan sen kirjoituspöydälle. Pitäisi vain jättää se siihen ja odottaa. Se olisi oikein. Mutta sitten näen sen, pienen näytön takana. Yksi kuva on auki. En halua katsoa sitä. Katson silti. Tyhjä tuoli. Tyhjässä huoneessa. Iltavalo vasemmalta. Lämmin ja väsynyt. Tuoli seisoo yksin.
Se ei odota ketään. Tai se on lakannut odottamasta. Tuijotan kuvaa. Ajattelen Lauraa. Ajattelen tyhjää tuolia pöydässämme, kun hän oli poissa. Siirsin sen tuolin pois, joskus, koska en voinut enää katsoa sitä. Lasken kameran alas. Lähden kotiin. Mutta kuva lähtee mukaani. Se nukkuu päässäni. Koko yön. Maanantaina Elina ei tule. Hänen ateljeensa on pimeä. Ovi on kiinni. Laitan kameran hänen ovelleen ja menen takaisin toimistooni. Yritän työskennellä. Viivani eivät ole suoria. Mittasuhteeni eivät täsmää. Piirrän ja pyyhin. Piirrän ja pyyhin. Kameran naksahdus ei kuulu seinän läpi. Vieressäni oleva hiljaisuus on erilainen kuin ennen. Se on tyhjä, ei rauhallinen. Tyhjä. Tunnen tämän eron hyvin. Lauran jälkeen kotini oli myös tyhjä. Ei rauhallinen. Tyhjä. Olin unohtanut sen. Nyt muistan taas. Tiistaina hän palaa. Kuulen hänen askeleensa. Kuulen, kuinka hän nostaa kameran. Lyhyt tauko. Sitten hän koputtaa oveeni. Hän seisoo siinä. Hän pitelee kameraa. Hänen silmänsä ovat harmaat. En ollut huomannut sitä aiemmin. Kiitos, hän sanoo. Vain tämä yksi sana. Nyökkään. Hän lähtee. Suljen oven. Nojaudun sitä vasten. Sana jää vielä ilmaan. Kiitos. Yksi sana. Silti rintani tuntuu oudolta. Täysi. Ei tyhjä. En tiedä, mitä tehdä sen kanssa. Aloitamme puhumisen. Vähän, lyhyitä lauseita. Huomenta. Kahvi on tänään liian vahvaa. Taas sataa. Pienet sanat eivät merkitse mitään ja merkitsevät kaiken. Ne merkitsevät, näen sinut. Olen tässä. Se riittää. Eräänä iltana työskentelemme molemmat myöhään. Rakennus on melkein tyhjä. Kuulen hänen ovensa, hänen askeleensa keittiössä. Nousen. Sanon itselleni, että tarvitsen myös kahvia. Se ei ole totta. Haluan vain olla istumatta yksin. Hän seisoo ikkunassa ja katsoo kaupunkia. Menen hänen viereensä. Katsomme yhdessä. Mitä oikeastaan kuvaat? Kysyn. Hän miettii. Asioita, jotka katoavat heti, hän sanoo. Asioita, joita useimmat eivät näe, koska he ovat liian kiireisiä. Jokin minussa hiljenee täysin. Tiedän tämän tunteen. Nähdä asioita, jotka muut ohittavat. Se on minun elämäni. Se on minun yksinäisyyteni. Ja yhtäkkiä se ei ole enää vain minun. Seisomme vielä hetken ikkunassa. Kaupunki liikkuu. Me emme. Menen lopulta takaisin toimistooni. Istun alas. Istun vain siinä. Hymyilen. Hyvin hiljaa. Hyvin lyhyesti. Ikään kuin olisin unohtanut, miten se tehdään. Hän kertoo sen minulle torstai-aamuna. Seisomme keittiössä. Valo on vielä harmaata. Hän pitelee kuppiaan molemmin käsin, eikä katso ylös. Sitten hän vain sanoo sen. Olen sairas, Mika. En sano mitään. Annan sanojen olla. Hän sanoo, en ole sellaista sairautta, joka paranee pian. Ehkä joskus. Ehkä ei. Katson häntä. Hänen silmänsä ovat tyynet, eivät surulliset. Tyynet. Kuin hän olisi kantanut tätä pitkään ja oppinut kantamaan ilman romahdusta. Ajattelen Lauraa. Ajattelen, miten silloin romahdin. Kuinka kauan nousu kesti, ja ajattelen, tämä nainen on vahvempi kuin minä. En kysy monta kysymystä, vain yhden. Mitä tarvitset? Hän miettii. Sitten hän sanoo, haluan tehdä jotain, joka jää. Huoneen. Pienen huoneen kaupungissa. Paikan, jossa ihmiset voivat vain pysähtyä. Ilman melua. Ilman häiriöitä. Vain valoa ja hiljaisuutta. Huoneen, joka on täällä, kun minä en enää ole. Käteni pitelevät kahvikassaa. Sanon, minä rakennan sen. Hän katsoo minua pitkään. Sitten hän nyökkää. Vain kerran. Mutta se on vahvin kyllä, jonka olen koskaan kuullut. Vahvempi kuin yksikään lupaus, jonka Laura minulle antoi. Teemme töitä yhdessä. Minä piirrän. Hän kuvaa.
Iltaisin istumme vierekkäin. Näytän hänelle piirustuksia. Hän näyttää minulle kuvia. Juttelemme valosta, hiljaisuudesta, hengittävistä tiloista, asioista, jotka jäävät. En ole koskaan työskennellyt näin. Yleensä rakennan sen, mitä joku tilaa. Nyt rakennan sen, mitä joku tarvitsee. Se on valtava ero. Elina tietää tarkasti, mitä haluaa. Ei teräviä kulmia. Valoa ylhäältä. Lattia, joka on lämmin. Penkki, joka kutsuu jäämään. Ei ääniä ulkoa, vain hiljaisuus, jonka itse tuo. Työskentelen yöllä piirustusten parissa. Ajattelen jokaista senttimetriä. Ajattelen ihmisiä, jotka joskus istuvat tässä huoneessa. Surullisia ihmisiä, onnellisia ihmisiä, yksinäisiä ihmisiä. Ja ajattelen, olisin tarvinnut tämän huoneen itsekin, Lauran jälkeen. Paikan, jossa saa vain istua, ilman selitystä, ilman suunnitelmaa. Kerran Elina laskee kätensä yhden piirustukseni päälle. Hän ei sano mitään, mutta hänen kasvonsa sanovat kaiken. Se on oikein, sanovat kasvot. Juuri näin. Huone on valmis eräänä syysaamuna. Seisomme sen edessä. Kaupunki nukkuu vielä melkein. Valo tulee kattoluukusta, juuri kuten suunnittelimme. Lämmintä. Rauhallista. Elina astuu sisään. Hitaasti. Hän katsoo seiniä. Lattiaa. Keskellä olevaa penkkiä. Hän istuutuu. Hän sulkee silmänsä. Seison ovella. En sano mitään. Katson häntä vain. Huomaan, että katson ensimmäistä kertaa pitkään aikaan ilman pelkoa. Pitkän hetken jälkeen hän avaa silmät. Hän katsoo minua ja hän hymyilee. Ei kohteliasta hymyä, vaan aitoa, syvää. Hymy ihmiseltä, joka on perillä. Kiitos, hän sanoo. Taas tuo sana. Mutta nyt se kuulostaa kaikelta yhtä aikaa. Istun hänen viereensä. Istumme yhdessä huoneessa, jonka teimme yhdessä. Valo liikkuu hitaasti lattian yli. Kaupunki herää ulkona. Me istumme hiljaa. Meidän hiljaisuutemme. Asuttu, lämmin, tuttu hiljaisuus. Ajattelen kuvaa hänen kamerassaan. Tyhjää tuolia. Tuolia, joka oli lakannut odottamasta. Tämä huone ei ole tyhjä tuoli. Tämä huone odottaa jokaista. Enkä istu enää yksin. Kuukaudet kuluvat eteenpäin. Elina tulee joka aamu. Joinakin päivinä hän on väsynyt. Joinakin päivinä hän on vahva. Opin näkemään eron. En siksi, että hän selittäisi sen, vaan siksi, että olen oppinut katsomaan kunnolla. Sen hän opetti minulle koskaan opettamatta. Kuljemme joskus kaupungilla. Hän näyttää minulle asioita, joita en ole nähnyt. Vanha postilaatikko, varjo seinällä, lätäkkö, jossa taivas heijastuu. Minä näytän hänelle, miten rakennus hengittää. Miten tila ohjaa ihmisiä, ilman että he huomaavat. Vaihdamme tapoja nähdä. Se on kauneinta, mitä olen koskaan jakanut. Eräänä iltana kysyn häneltä, pelkäätkö, hän miettii. Joskus, hän sanoo, mutta vähemmän kuin ennen. Miksi vähemmän? Hän katsoo minua, koska tiedän, että jokin jää, hän sanoo. Huone jää, kuvat jäävät, ja tämäkin jää, jollain tavalla. Nyökkään, ajattelen Lauraa, kaikkea, mitä olen menettänyt. Sitten ajattelen Elinaa, kaikkea, mitä löysin etsimättä. En ole enää yksin hiljaisuudessani, olen hiljaa jonkun kanssa. Se on hyvin suuri ero. Kesti kauan ymmärtää se, mutta nyt mä ymmärrän, ja se riittää.